Menipä nopeasti. Mä en ehtinyt kiittää sua, enkä sano mitään siitä, kuinka me... Kyllähän sä sanoit kaikenlaista. Ai miten niin? Tää siis johtuu biologisista tekijöistä. Ja että petoeläimet näyttää taantuvan takaisin alkukantaisiksi villeiksi. Oot sä tosissas? Mä kerroin vaan tän jutun tosiasiat. Ja eihän esimerkiksi pupu vois villiintyä. Just, mut ketut voi, niinkö? Nick, et sä on niin kuin ne. Ja keitähän ne mahtaa olla? Tajut kyllä, et sä oo sellainen petoeläin. Ai joka tarvii kuonokopan, jonka takia sun pitää muka kulkea ympärinsä kettukarkotteen kanssa. Etkä sä luullut, että mä huomannut sitä heti kun tavattiin. Mut vastaapa hei tähän. Pelkäätkö sä mua? Että mä napsahdan? Että mä muutun villiksi? Luuletko sä, että tää kettu syö sut? Arvasin. Ja just kun mä luulin, että joku uskoo muuhun. Varmaan parasta, ette tota petoa työparikses. Ei. Nick! Konstaapeli Hot, uhkailiko tuo petoeläin teitä? Ei, se on mun ystävä. Eikö siis ystäviinkään voi luottaa? En mä niin sanonut. Hei! Mistä on kyse? Onko muita repoeläimiä villiintynyt?